Elokuva oli aivan fantastinen. Kaikkia tunteita herättävä. Itketti, nauratti, säälitti, harmitti. Todella meni tunteisiin. Elokuvassa oli kuvattu todella loistavasti sitä luomisen himoa ja luomisen ihanuutta, jotenkin sellaista, mitä vaatteet tai kankaat tai tekeminen tai naisten yhdessä tekeminen herättää. Kaikille, tervetuloa kaikkiin elokuviin. Puvustus oli todella tarkkaan mietitty selkeästi siinä, ja kuten ohjaaja tuossa kertoikin jälkipuheessaan, niin että hänellä oli siinä aika niin kuin myöskin itsellä tarkoitus tuoda vahvasti sitä puvustusta esille, että värit oli merkityksellisiä ja niillä väreillähän kuvattiin niin kuin tuossa elokuvassa myös niitä tunnetiloja. Aika punainen tuli sieltä esille sellaisena niin kuin naisten vahvuutena tai kantavana voimana, ja siniset oli tietysti siellä työmuurahaisilla sitten ateljeessa takkivärinä, ja värit oli selkeästi ihan todella tarkkaan mietittynä, ja sitten ne herätti musta niin kuin aika paljon itsessä tunteita.